Moi kaikki, se olisi NST Luksus taas terve. Sori, mä en tehnyt eilen illalla video, eikö live, koska mä en pystynyt, mun piti ottaa 24 tuntia, että mä pystyn tehdä seuraavan liven, kun mä eilen verifioisin mun käyttäjän, että mä pystyn tehdä yli 15 minuutin videoita. Tänään mä teen Fragpunkista, mä löysin vasta tänään, että pystyy ladata. Tänään mä teen tästä videon. Ja mä oon pelannut tästä joku 40 minuuttia vasta, en mä tää ei oo mikään paras. Tällä hetkellä mun lemppariukko on tämä, Broker, mä oon pelannut tällä nyt se. Ja niin. Sori, meikä pysähtynyt, kun pitääks juttu. Älkää miettikö mun crosshairia, mutta mä vaan mietin jotain random crosshairia. Se mun sivulla on vihu. Se nää vihutamaan, jos oot täällä ympäri mappi. Jos on kone tai jotain, en mä tiedä millä konsolilla tämä on. Niin jos teillä ladata Fragpunkit, on ollut aika mukavaa nyt, mitä mä oon nyt tää pelannut. On kanssa mun takana vai missä tää vihu on vetelä? Mä en tiedä yhtään missä se on. Oli se viho. Mutta voitto kuitenkin tästä erästä. Mitäköhän nämä kortit? Kertokaa jotain hyviä aseita tästä pelissä. Mä en tiedä mitään näistä aseista. Te tykkään käyttää tätä ja tätä, mutta niin en mä oikein ymmärrä tästä pelistä muutenkaan yhtään mitään. Tää tulee kyllä pelattua joskus muutenkin, mutta pitäis tehdä jotain. Niin, no joo. Tuleekohan tosta vihoin? Toivottavasti. Sun katki ole. Jos ei oo ketään. Ei oo ketään näköjään täällä. Tässä mun vieressä on pari vihoa näköjään. Mä kuulen tuolla koko ajan ampumista, mutta mä en koskaan näe mitään niinku. Tuolla päin vihoin, mutta mä kuulen. Täällä päin vihoin. Onko mä taas yksi?
Kun mä kuulen vähän väliä ampumista, mutta mä en näe ketään. Onko se täällä B? Mä en nähnyt tätä vihoa. Kuten huomaatte, mä en ole mikään paras tässä pelissä. Toivon vielä. Voisin kokeilla tätä Fever. Onko se joku Fever-ase? Joku tommonen. Kokeilen tommosta. Toi oli jopa siisti. Onko mä en näe yhtäkään vihua. Nyt pitäis kyllä löytää jotain ja saada hinnalta. Mä oon 0 killiä. No mun tiimeetit hoitaa tän koko peli aina. Tai sitten ne kuolee niinku. Okei, mä en tehnyt mitään tän runan aikana, mutta hyvinhän tuo menee. Tai niinku tiimeitelle näköjään menee hei. Otetaan toi vaikka ja mä kokeilen flasherin tai jos saattaa olla jopa hyväkin. No, tässä on ihan siisti toi. Mä flashasin. Mä en tiedä mitä nämä. No. No. Mä yritän nyt saada pari killiä ainakin. Toi. Tää oli smokin takia. No. Et se on viho, mä osuin johonkin vihoon ehkä. Jos mä otan tässä ja sitten on toki tossa vielä. Tää ei nyt miten parhaastikaan mennyt tää peli olla.
the last 20 seconds. Mitä tää vaan seisoo paikallaan tai yksi? 15 seconds left. Wow. 10 seconds left. Me voitettiin tää ja mä silti vedin vaan surkeita tässä pelissä varmaan. En oo mikään paras, kun mä oon pelannut tää joku 40 minuuttia vasta. No, se ois... Moikka!